Englannissa vietetään ensimmäistä koronarajoituksista vapaata päivää. Asiantuntijat ovat peloissaan nuorten tartuntojen lisääntymisestä. THL kehottaa suomalaisia varautumaan koronatartuntamäärien kasvuun. Puolueet ovat jo aloittaneet ehdokashankinnan ensi tammikuussa pidettäviin uusiin aluevaaleihin. Sadekuurot yleistyvät huomenna etelä- ja keskiosassa. Yle Uutiset kello 16. Radiouutisten lähetyksen teille toimittaa Petteri Löppönen. Hyvää iltapäivää. Englannissa ei tästä päivästä lähtien enää rajoiteta ihmisten kokoontumisia. Myös Skotlannissa, Walesissa ja Pohjois-Irlannissa koronarajoituksista luovutaan maanantaista alkaen, mutta hillitymmin. Elsa Osipova jatkaa. Koronarajoituksiin kyllästyneet englantilaiset rynnistivät viime yönä yökerhojen tanssilattioille, kun Englannissa luovuttiin viimeisistäkin koronarajoituksista. Kyllä, tämä tuntuu vapauden päivältä. Tiedän, että tartuntojen määrä kasvaa nuorten keskuudessa, mutta ihmiset sanovat, että se ei ole iso juttu, koska nuorille tartunta ei ole niin vakava, sanoo 23-vuotias Isabel. Englannissa on viime päivinä todettu yli 50 000 tartuntaa vuorokaudessa. Se on yhtä suuri määrä kuin koko epidemian huippuaikoina viime vuoden vaihteessa. Asiantuntijat pelkäävätkin, että rajoituksista luopuminen näkyy pian nuorten koronatartunnoissa. Riskiryhmiin kuulumattomien 18-25-vuotiaiden aikuisten rokotukset alkoivat vasta viime kuussa Englannissa. Jos emme tee sitä nyt, niin milloin? Nyt on oikea hetki, mutta meidän on oltava varovaisia. Meidän on muistettava, että pandemia ei ole ohi. Tartuntojen määrä kasvaa edelleen ja erittäin tarttuva deltamuunnos leviää yhä, sanoi Britannian pääministeri Boris Johnson. Johnson perusteli hallituksen päätöstä sillä, että sairaalahoidon tarve ja kuolleisuus ovat kasvaneet Britanniassa tartuntoihin nähden varsin vähän. Myös rokotekattavuus on maassa korkea. Koko Britanniassa täysin rokotettuja on noin 68%. Nuorille, jotka viime yönä pääsivät yökerhoihin, maan koronaluvut ovat toissijaisia. Monet kertoivat, että odottivat koronarajoitusten loppumista pitkään. Suomessakin on syytä varautua koronatartuntamäärien kasvuun, sanoo Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen johtaja Mika Salminen. Euroopassa viranomaiset ovat arvioineet, että tartuntamäärät jopa viisinkertaistuvat elokuun alkuun mennessä. Asiantuntijoiden mukaan olennaista on nyt se, kuinka hyvin rokotukset edistyvät. Anne Orjala. Koronatartuntojen määrään on odotettavissa jyrkkää kasvua elokuun alkuun mennessä EU:n alueella. Näin on varoittanut Euroopan tautien ehkäisy- ja valvontakeskus ECDC. Sen mukaan määrä voi jopa viisinkertaistua nykyisestä. Suomessakin tapausmäärät ovat olleet nousussa. Johtaja Mika Salminen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta pitää tapausmäärän nousua mahdollisena Suomessakin. No kyllä tämä tartuntojen lisääntyminen on jo todellisuutta kautta Euroopan. Monessakin maassa tartunnat ovat nousseet jo lähelle edellisen aallon tasoa, että siinä mielessä niin tämä skenaario tietysti on mahdollinen. Ei se Suomessakaan täysin poissuljettu ole. Nyt tilanne on kuitenkin sikäli eri kuin aiemmin, että rokotukset ovat edenneet. Virologian professori Olli Vapalahti Helsingin yliopistosta kuvaa, että nyt käydään kilpajuoksua rokotustahdin ja viruksen välillä. Varmaan niin tämmöistä kohti ollaan menossa, että asioita voidaan vapauttaa, mutta tässä on tavallaan niin kilpajuoksu menossa vielä rokotuskattavuuden kanssa. Ja myöskin tietysti epävarmuustekijöitä edelleen siinä, että miten tämä pandemia etenee. Maailman terveysjärjestö WHO on varoittanut olevan todennäköistä, että syntyy uusia ja mahdollisesti vaarallisempia muunnoksia. Vapalahti on optimistinen, että rokotteet pystyvät suojaamaan hyvin vakavalta tautimuodolta jatkossakin. Vaikka tavallaan se voisi paeta tämmöistä vasta-aineiden antamaa suojaa, joka estää sen infektion, niin ne tuskin pystyy kuitenkaan muuntumaan sillä tavoin, että tämä rokotteiden antama suoja vakavalta infektiolta siitä muuntuisi. Tällä hetkellä on mahdotonta sanoa, millaisia rajoituksia syksyllä tarvitaan. THL:n Mika Salminen. Toivon mukaan kuitenkin
opiskelu voitaisiin aloittaa normaalimmissa yhteiskunnallisessa tilanteessa kuin viime vuonna. Suomessa on tällä hetkellä koronaviruksen vuoksi 52 ihmistä sairaalahoidossa, heistä tehohoidossa on 12. Sairaalahoidossa olevien määrä on kasvanut hieman perjantaista. Uusia tartuntoja on tänään raportoitu 156. Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiiri kertoo, että HUS-alueen juhannusviikon tarkemmin tutkituista näytteistä yli 90% oli delta-varianttia, eli virusmuunnosta, jota aiemmin kutsuttiin Intian variantiksi. Moni puolue värvää ehdokkaansa tammikuun aluevaaleihin kesän kuntavaalien ehdokkaiden joukosta. Useimmat Ylen selvitykseen vastanneista 6 suurimmasta puolueesta on jo aloittanut ehdokkaiden keräämisen. Politiikan tutkija pitää ongelmallisena sitä, että sama päättäjä voi toimia samaan aikaan jopa 3 päätöksenteon tasolla, eli kunnassa, alueella ja eduskunnassa. Alina Mäkynen. Kuntavaaleista on ehtinyt kulua vasta reilu kuukausi, mutta puolueiden katseet ovat jo tammikuun aluevaaleissa. Monet vaalien tulevista ehdokkaista ovat kuntavaaleissa valittuja ja ehdolla olleita. Perussuomalaisten puoluesihteeri Simo Grönroos. Kuntavaaleissa meille valittiin 1350 valtuutettua ja meillä oli kuntavaaleissa lähes 6000 ehdokasta, joten uskon, että tästä joukosta löydetään aika hyvin myös aluevaaliehdokkaat. Ylen selvityksen mukaan keskusta, kokoomus, perussuomalaiset ja SDP tavoittelevat täysiä ehdokaslistoja, joiden pituudet vaihtelevat alueiden koon mukaan noin 70-110. Aluevaalien jälkeen sama päättäjä voi toimia jopa 3 hallinnon tasolla, esimerkiksi kunnassa, alueella ja eduskunnassa. Politiikan tutkija Petri Koikkalainen Lapin yliopistosta pitää päättäjien kaksois- ja kolmoisrooleja ongelmallisina. Jos ihmisellä on vaikkapa johtava poliittinen luottamustehtävä maakunnassa tai kunnassa, niin hänelle tulee tietenkin velvoite edistää niitä etuja. Toisaalta sitten eduskunnan tulisi säätää koko valtakuntaa koskevia lakeja, jolloin voidaan kysyä, että onko tämä yleisen edun näkeminen niin helppoa, jos siellä on tämmöisiä vahvoja erityisiä alueetuja ajettavanaan useilla kansanedustajilla. Suurin osa Ylen selvitykseen vastanneista 6 suurimmasta puolueesta ei näe ongelmaa roolien sekoittumisessa. Osa nostaa esille ajankäytön ongelmat. Keskustan puoluesihteeri Riikka Pirkkalainen. Tiedän sen kokemuksesta, että jokainen, joka tasolla ehdokkuutta pohtiva, miettii kyllä omien aikaresurssien riittävyyttä. Ja tämä on tietenkin tärkeää myös maakuntavaaleissa. Tammikuun vaaleissa valittavat poliitikot tekevät päätöksiä sote- ja pelastuspalveluiden järjestämisestä alueillaan. Israelilaisyrityksen toimittaman vakoiluohjelman epäillään olleen laajasti käytössä ympäri maailmaa. Asia käy ilmi kansainvälisestä tutkivan journalismin selvityksestä, jossa on tutkittu israelilaista NSO-gruppia ja yhtiön Pegasus-haittaohjelmaa. Yhtiön väitetään toimittaneen vakoiluun hyödynnettävän ohjelman useiden maiden hallinnoille. Ohjelmaa on käytetty muun muassa toimittajien, ihmisoikeusaktivistien, yritysjohtajien ja poliitikkojen vakoiluun. Ohjelmalla oli hakkeroiduttu puhelimiin. Näiden puhelimien käyttäjien joukossa kerrotaan olleen muun muassa murhatun saudiarabialaisen toimittajan Jamal Khashoggin lähipiiriä. NSO-yhtiö on kiistänyt väitteet. Täällä kotimaassa teollisuuden työtapaturmat ovat puolittuneet 15 vuodessa. Tapaturmavakuutuskeskus kertoo, että viime vuonna tapaturmia sattui teollisuudessa hieman alle 14 000. Se on yli puolet vähemmän kuin vuonna 2005. Keskuksen mukaan taustalla ovat sekä teollisuuden yleinen rakennemuutos että panostukset työturvallisuuteen. Helteet ja kuivuus ovat koetelleet mustikkaa tänä kesänä. Sadosta ei ole luonnonvarakeskuksen arvion mukaan tulossa edes keskinkertaista. Marjapaikat löytyvät tänä vuonna tiheämmistä metsiköistä, joissa kosteus on säilynyt. Viileä länsivirtaus jatkuu. Sadekuuroja tulee ensin maan pohjoisosassa ja aamusta alkaen sadekuurot myös maan etelä- ja keskiosassa yleistyvät. Yölämpötila on enimmäkseen 10 ja 15, Lapissa 4 ja 10 asteen välillä. Huomispäivän ylin lämpötila on 15 ja 22, Lapissa 10 ja 15 asteen välillä. Metsäpalovaroitus on voimassa koko maassa, Kainuuta, Koillismaata ja Lappia lukuun ottamatta. Ja merialueilla länsituuli on ajoittain navakkaa tai kovaa.